siitä hyllyltä löytyy erilaisia tasapainoja ja sitten noita pystypiliikkejä. Siinä on Nils Masters ja Rapaalata. Puustjärven viehessä on muuta Iisalaamista, siinä on kanssa pystypiliikkejä. Niin. Siinä vaappuosastoa löytyy kanssa. Monenlaista. Joo, tiellä sitä vaan Valajärven kartanolla olla ja tässä on semmonen jiki. Eiköhän tässä olla melkein Suomen pisin jikiseinä. En tiedä metrissä, mutta ainakin 10-15 metriä on. Tämä seinän pittuus, tämähän on aina messullakin niin koko komeus. Komeus Valajärvellä yleensä mukana ja itsekin tulee aina olemaan messulla erämessu. Ja on Riihimäellä sitten, ainakin Riihimäellä oli tuossa kevään kesän kynnyksellä, kun se oli siinä, niin sielläkin on sitten mukana ja esittelemässä ja myymässä tuotteita ja näin poispäin. Ja siellä on valikoimaa kyllä, ikipuolelta löytyy kaikille ja irtojikejäkin on hyvät määrät täällä ja näin poispäin. Ja siellä oli sitten kanssa niitä, sieltä löytyy sitten nämä jasu-kuitusimasakset. Ja nämä on ehdoton kampe sitten, kyllä ne talavellakin, mutta keväällä ja ikihommat kun alkaa, niin kuitusiman leikkoamissa, niin ehdoton, että sillä napsahtaa kyllä kun partaterällä, niin ihan kuin voita leikkaus, niin siima katki ja ei jää semmoisia repellöisiä osia siihen siimaan, että sen saattaa kerrasta poikki. Että ne on ehdoton tuote. Siinä on keloja. Kelapuolta löytyy, sieltä löytyy. Siinä on Golden Eye, Mikado löytyy. Blackstone, Daivan keloja. Hyrräkelojakin on siinä Daivaa. Ja kyllä täältä löytyy kampetta kaikille. Kevään kynnyksellä tässä kun alkaa sitten pikkuhiljaa herräilemään tuo avovesikaasit tuosta, niin sitten päästään testailemaan näitä kaikkia herkkuja ja nameja, mitä tätä löytyy.